Eli nyt lähdetään taputtamalla laskemaan rytmiä. Ja siinä oli nyt alussa niitä taukomerkkejä, eli ihan hiljaisia taukoja. Me voidaan vaikka ottaa tämmönen hyssyttelysormi tähän mukaan. Eli lasketaan näin. N, Y, T, nyt. Sh, sh, sh. On meillä hauska täti. Joo. Otetaan uudestaan tuo hyssyttely vielä. Eli siinä oli 3 hyssyttelyä ja sitten lähtee on meillä. Joo. Otetaan uudestaan se vielä. N, Y, T, nyt. Sh, sh, sh. On meillä hauska. Ja vielä kerran. N, Y, T, nyt. Sh, sh, sh. On meillä hauska. Eli nyt me voidaan sitten lähteä laskemaan rytmiä pidemmälle. Eli muistetaan vielä näiden merkkien kestot. 1, 1, 2, 1, 2, 3. Joo. No niin, nyt lähdetään taputtamaan. Otetaan taputuskädet tähän ja hyssyttelysormi ensin. Ja me taputetaan sitten laskemalla joka tahdissa aina 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eli taputetaan ja lauletaan noi sanat. Valmiina. No niin. N, Y, T, nyt. Sh, sh, sh. On meillä hauska täti. Tuo täti Monika. Kun täti menee torille, on näky komea. No niin, saatiin taputeltua se. Ja voidaan katsoa vielä noi nuotit tuolta nuottiviivastolla. Eli siellä taputeltiin ensin niitä yhdenmittaisia. Ja sitten tuossa kohdassa tää ti, niin se ti kesti 2 verran. Tää, ti, tää, ti ja tää, ti, tää, ti. Ja sitten jatkuu noita yhdenmittaisia. Ja sitten tulee Monika. Niin se ka kestää 3 verran. Eli otetaan se Monika. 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 Joo. Ja onko meillä sitten vielä? Sitten jatkuu noita yhdenmittaisia. Ja tuolla lopussa on sitten komea. Niin se A on sitten 3-mittainen taas. Otetaan se komea. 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 Ja otetaan vielä yhden kerran koko toi rytmi. N, Y, T, nyt. Sh, sh, sh. On meillä
hauska täti. Tuo täti Monika. Kun täti menee torille, on näky komea. No niin, nyt me saatiin hienosti tuo rytmi opeteltua. Ja sitten seuraavaksi me lähdetään sitten soittamaan.